how you turn for traffic inbound from the south of Gulf Stream. With the 37 Gulf, turn left, contact ground point 7. Olemme opettaneet englannin kielen taitoja niin eri alojen ammattilaisille ja yhdistyksille kuin opiskelijoillekin vuodesta 1997 lähtien. Tiedämme, kuinka tärkeää on osata puhua englantia selkeästi ja vaivattomasti ilman oman äidinkielen tuomia vaikutteita. Työmaailmassa selkeä ja itsevarma englannin kielen taito on tärkeä edellytys uralla menestymiseen. Toisin kuin useimmat kielikoulut ja kurssien tarjoajat, me emme usko yhden opetusmallin sopivan kaikille. Tiedämme, että jokaisen oma äidinkieli tuo tietynlaisia vaikeuksia ja rajoitteita englannin kielen opiskeluun. Tämän takia opetusmenetelmissämme huomioidaan jokaisen henkilön oma kieli ja sovelletaan oppilaskohtaisia erityisharjoituksia. Näin englannin oppimisesi on tehokasta ja puheestasi tulee itsevarmaa nopeasti. Nykyaikaisen tekniikan tarjoamien mahdollisuuksien vuoksi tavallisissa luokkahuoneissa opettaminen määrättyinä aikoina on mielestämme tarpeetonta ja hukkaan heitettyä aikaa ja rahaa. Opetuksemme tapahtuu webkameran ja Skypen kautta, joten opit englantia henkilökohtaisesti oman englannin opettajasi kanssa milloin ja missä päin maailmaa tahansa. Opetamme 24/7 ja olemme oppilaidemme käytettävissä ja tavoitettavissa aikavyöhykkeistä riippumatta. Selvitämme kielesi tuomat häiriötekijät jo ensimmäisen oppitunnin aikana. Lisäksi tarkkailemme ja arvioimme kehitystäsi jatkuvasti, joten opit puhumaan selkeää ja hyvätasoista englantia nopeasti ja edullisesti sinulle sopivan aikataulun mukaisesti. Osallistu ammattimaiseen englannin kielen opetukseemme webkameran ja Skypen kautta jo tänään ja opi kommunikoimaan rohkeasti.